hyvää huomenta. Tänään pääsemme kurkistamaan Joensuun yhteiskoulun lukion värikkääseen arkeen, jossa arjen pienet kommellukset ja suuret ilmiöt pitävät opiskelijat ja opettajat varpaillaan. Ensimmäisenä pääsemme kurkistamaan luokkiin ja seuraamaan oppitunteja sekä tutustumaan opettajiin. Tänään kolaa tämän päivän aihetta läpi. Eli tänään on tämä kappale 20. Ja sitten oli vielä tää kappale 21. Tänään on vähän tämmönen nopeampi tahti, kun on tässä niinku pari kappaletta kolattavana. Niin kaikki keskittyy ihan puhtaasti. Ja siellä takapenkissä niin ihan sitten tuo puhelin reppuun asti, että ei riitä tuohon pöydälle tai tonne taskuun. Anteeksi. Suomi on siis suoraan sanottuna paskassa tilanteessa. Mitä tekee Kimmo? Arvatkaas. No Kimmohan lähtee kebab-ravintolaan ja tilaa kebab-setit ja sen jälkeen lähdetään parturiin, pistetään letti kuntoon ja raha kiertämään. Okei, eli lähdetään seuraavaksi tekemään yhtä tuollaista tehtävää, laitan Moodle ja LibreOfficen linkin. Ja voi mennä siis tuohon käytävän puolelle, mutta ruvetaan kolaamaan yhdessä läpi tossa 10.23 ja mitäköhän se olisi? Laitetaan vaikka 57 millisekuntia. No niin, eli lähdetään haravoimaan läpi. Tässä on semmonen 12,5 minsaa aikaa vielä, että jos ihan muutama sanan tästä sanon. No niin, se alkaisi olemaan siinä sitten, että jatketaan huomenna. Huomenna on sitten se Sokrative, eli se Sokru. Niin lähdetään huomenna työstään sitä sitten tuossa 10.45. No niin, tänään kun ottaa tuo kirjakappale 10, todellisuuden luonne. Siitä voitte parin ottaa, vieruskaverille selitätte, käydä yhteisesti läpi sitten. Niin. Oliko teillä kysymyksiä aiheeseen liittyen? Joo, ei varmaan lähdetään työskennellä. Voisin tuosta avuksi olla jotenkin. No niin, sulla oli täällä joku asia. Otas pikku hetki. Niin, toivottavasti pysyt kärryllä, että osaisin edes jollain tavalla selittää sulle sen. Kirjasta voi sitten kahdella lisää, että jos jäi epäselväksi. Mitäs mieltä olet tästä nuorten lisääntyneestä energiajuomien käytöstä? Että pitäisikö sitä jotenkin rajoittaa? No, en mä niin funtsinut sitä, että ei tuo aihe niin tärkeä musta ole kuin joku sananvapauden katoaminen tai velkaantuminen, mitä näitä poliittisia asioita on, niin en mä siihen lähtisi mitään muutosta ehkä tekemään sen asian suhteen, että sillä linjalla ollaan. Joo. Selvä. Kiitos haastattelusta. No niin, meni vähän myöhässä, kun oli tää urheilijoiden palaveri ja sitten piti tuolla opettajahuoneessa vielä käydä. Kuunnelkaapas kakarat. Eli ensi viikon maanantain tunti saattaa olla itsenäisesti, koska tulee näitä espanjalaisia, niin niiden pitää mennä näyttämään paikkoja. Niin mä lupaan ilmoitella vähintään 2 minuuttia ennen tunnin alkua, pidetäänkö tunti vai ei. Joo, onhan tää YH3 ihan turha, mutta ottakaa nyt kirjat esille ja sieltä kappale 6 ja kattokaa sitten Moodlesta noin diat tosiaan.
No niin, eli jos tulee jotain kysyttävää, niin kysykää multa kohta. Mä menen nyt hakemaan kahvia. Ei näitä kakaroita muuta jaksa. Meillä on täällä tänään Joensuun yhteiskoulun lukion matematiikan lehtori Jari Kokkonen. No niin Jari, minkälaisena opettajana sinä pidät itseäsi? No kyllä minä omasta mielestä olen sellainen rauhallinen ja kannustavainen ja pyrin pitämään kaikki oppilaat tosi tasa-arvoisina, että kaikki saisivat mahdollisimman hyvää opetusta minulta. Jaa, onpas mukava kuulla, että teidän koulussa on tällaisia kannustavia opettajia. Ja sitten takaisin studioon. Nämä asiat on käyty jo alakoulussa, että nämä pitäisi olla sitten ihan helppoja asioita. Jos ei tästä kurssista tule vähintään 9, niin ette pärjää myöskään YO-kirjoituksissa. Jos nämä asiat ei kupollin pikkuhiljaa mene, niin sitten on kyllä aika vahti lyhyen. No mitäs? Voitko sanoa ihan suoraan, pitäisikö mun vaihtaa sinne lyhyen, kun nämä asiat tuntuu aika vaikealta? No eihän sinun kannata. Sinullahan kato 6, 7 ja 8 ja pari 4 siellä täällä, mutta eihän se haittaa. Sinähän pärjät oikein hyvin täällä. Nyt se puhelin pois! Anteeksi. Ja menet suoraan tuonne luokan ulkopuolelle. Ei, mä vaan vastasin yhteen viestiin. Joo, etkä tuu takaisin sieltä luokan ulkopuolelta. Seuraavasta kerrasta lennät ulos tästä kurssilta. No niin, nyt meillä on täällä haastattelussa biologian opettaja Leena Lepolahti. Hei Leena, miten sinun päiväsi on tänään mennyt? No silleen ihan mukavasti. Joo, onko sinulla jotain sanontaa, jota tykkäät käyttää näissä opetustilanteissa? No, ei kyllä tuu mieleen nyt. Ei vaan pitäis lähteä reeneihin. Joo, mene vaan. Niinhä. Joo, jatketaan nyt. Niinhä. Niin silleenhän sitä oppii. Niinhä. Tiia tietää. Niinhä. Noniin, joo. Niinhä. Niinhä. Oikeesti jos tän kattois silmät auki, niin ois kyllä pelottava. Kuole! Hyppää! Voi saatana. Taas ne pääs minun jäljille. No niin, nyt olemme päässeet tänne yhteiskoulun lukion nuorten keskuudessa Big Bossin luokse. No niin Esa, miten se on päivä lähtenyt käyntiin? No terve. Eipä tässä ihmeempiä. Yhden hissakutoskurssin kokkeen kävin pitämässä ja sitten Jodel, ei kun siis API-infois tuolla meidän lounge-ravintola Masuunissa pidettävänä oppilaille, että sehän on hyvä paikka vaikka itsekään sillä syövästä. Mites Esa, onko sinun syksysi ollut kovin kiireinen? No et arvaakaan, ihan vitun kiire ollut. Kovasti ne oppilaat haluaa luokkia vaihdella ja vaikka mitään muuta. Ai jaa, me on kuullutkin, että täällä on ollut vähän levotonta meininkiä. Haluaisitko kertoa siitä vähän lisää? Joo, no esimerkiksi pennutellaan korttia rahasta, sitten osa levittelee paskaa seinille. Välillä on pitänyt kouluttaa niitä ja minä olen muistutellutkin pari kertaa tästä asiasta, mutta onneksi meidän koululla on nyt hyvät valvontakamerat. Joo. No niin, eli tervehdys vaan kaikille. Minä olin vähän myöhässä taas, kun piti... Joo hei, minä voisin teille laittaa täältä vielä tämmösen Classroom-testin tähän tunnin alkuun, että katsotaan, että minkälainen tietämys teillä on jo tälleen niin kuin ennen kuin ruvetaan opiskelemaan tätä aihetta. Joo, ja sitten tämmönen toinen kuva, kun olin viime kesällä reissussa tutkimassa tämmösiä dinosaurusten jäänteitä, niin sitten sieltä otin muutamat luut löysin mukaan, niin olen nyt sitten kotona kasvatellut tämmöstä pientä dinosauruspoikaa. Sun tuntia seuraillessa, niin niiden kuvien perusteella sä oot käynyt tosi monessa paikassa. Niin kerro vähän siitä. No, ei ne oikeesti oo mun kuvia. Kamera pois, kamera! Entäs se dinosaurus? Kasvitko se oikeesti sellaista kotona? No kyllä, se on ihan totta. Mennäänkö vaikka katsomaan? No mennään. Siinä oli Jykki-uutiset tällä kertaa. Minä toivotan teille nyt hyvää päivänjatkoa. Ja loppukevennykseksi hieman tunnelmia nuorempien opiskelijoiden arjesta.
Aika hyvä. Näkyykö siltä puolelta viiva? Ihan hyvä se on. No, tää on aika iso panos, mutta... I'm in. Onpa iso panos. Mä en tiedä mitä tohon laittaa. Ei vittu. I'm out. 7 senttiä, let's go tänne! Yes!